Olemme kokoontuneet yhteen tänne kotikirkkoonne, rippikirkkonne, alttarin äärelle todistamaan teidän kahden elämänne yhtä suurta ja ainutlaatuista hetkeä, suurta juhlahetkeä. Tässä hetkessä voi ymmärrettävästi vähän jännittää, mutta jännittää nimenomaan mukavalla ja oikealla tavalla. Pieni jännitys kertoo siitä, että tämä hetki on ainutlaatuinen, tärkeä ja varmasti myöskin odotettu. Tärkeintä on nyt se, että teillä kahdella on toisenne vierellänne. Olet Jenna Henrin mielestä jämäkkä, heittäytyjä, tietenkin kaunis, huumorin tajuinen ja rohkea. Henrin mielestä kanssasi on helppo olla yhdessä. Sinä Henri puolestasi olet Jennan mielestä luotettava, rehellinen, huumorin tajuinen ja turvallinen. Jenna sanoi kauniisti, että olet Henri paras mahdollinen seikkailukaveri. Ja avioliitto, jos mikä, on todellinen seikkailu. Avioliitto on teidän kahden rakastavaisen yhteinen seikkailu, ettekä voi etukäteen mitenkään tietää, mitä kaikkea hyvää ja ihanaa tämä seikkailu voi teille kahdelle antaa. Tämä seikkailu mahdollistaa teille kahdelle yhteisen hyvän elämän rakentamisen. Kulkekaa yhdessä rohkeasti kohti unelmianne. Hei. Kaunis olet. Kiitos. Sinä olet kammi. Kyllä tosi kaunis. Kiitos. Voi myös. Ai kaunis. Komee. Pystyt minä minun kanssa menemään? Enköhän minä. Tätä minä olen viisikalla. Sieltä tulee minun vaimo. Niin tekin. On maailman kaunein näin. Ja siinä paina minut sinetiksi sydäntäsi vasten, pane sinetiksi ranteesi nauhaan. Rakkaus on väkevä kuin kuolema, kiivas ja kyltymätön kuin tuonela. Sen hehku on tulen hehkua, sen liekki on Herran liekki. Suuret vedet eivät voi sitä sammuttaa, virran tulva ei vie sitä mukanaan. Jos joku tarjoaisi talot ja tavarat rakkauden hinnaksi, hän saisi vain toisten pilkan.
puhuisin ihmisten ja enkelien kielillä, mutta minulta puuttuisi rakkaus. Olisin vain kumiseva vaski tai helisevä symbaali. Vaikka minulla olisi profetoimisen lahja, vaikka tuntisin kaikki salaisuudet ja kaiken tiedon, ja vaikka minulla olisi kaikki usko, niin että voisin siirtää vuoria, mutta minulta puuttuisi rakkaus, en olisi mitään. Vaikka jakaisin kaiken omaisuuteni nälkää näkeville, ja vaikka antaisin polttaa itseni tulessa, mutta minulta puuttuisi rakkaus, en sillä mitään voittaisi. Rakkaus on kärsivällinen, rakkaus on lempeä. Rakkaus en kadehdi, ei kersku, ei pöykkeile, ei käyttäydy sopimattomasti, ei etsi omaa etuaan, ei katkeroidu, ei muistele kärsimänsä pahaa, ei iloitse vääryydestä, vaan iloitsee totuuden voittaessa. Kaiken se kestää, kaikessa uskoo, kaiken se toivoo, kaiken se kärsii. Rakkaus ei koskaan katoa. Niin pysyvät nämä kolme, usko, toivo, rakkaus, mutta suurin on rakkaus. Rakkauden vaaliminen tarvitsee teiltä kahdelta arjen suuria ja pieniä tekoja. Olkaa siis toisianne kohtaan lempeitä ja ystävällisiä, myötätuntoisia ja armahtavaisia. Pyytäkää anteeksi ja antakaa toisillenne anteeksi. Ja yksi tärkeä asia. Sanokaa toiselle mahdollisimman usein, että sinä olet rakas. Mielellään joka päivä. Sinä olet rakas. Jumalan edessä ja tämän seurakunnan läsnä ollessa kysyn sinulta, Henri Christian Pätsi, tahdotko ottaa Jenna Helena Lehtoniemen aviovaimoksesi, olla hänelle uskollinen ja rakastaa häntä hyvinä ja pahoina päivinä aina kuolemaan asti? Tahdon. Jumalan edessä ja tämän seurakunnan läsnä ollessa kysyn sinulta, Jenna Helena Lehtoniemi, tahdotko ottaa Henri Christian Pätsin aviomieheksesi, olla hänelle uskollinen ja rakastaa häntä hyvinä ja pahoina päivinä aina kuolemaan asti? Tahdon. Henri ja Jenna, te olette nyt ottaneet toisenne aviopuolisoiksi ja tunnustaneet sen julkisesti Jumalan kasvojen edessä ja tämän seurakunnan läsnä ollessa. Ihki sormus on annettu avioliittonne merkiksi. Sillä valtuutuksella, joka minulle on uskottu, vahvistan teidän liittonne ja julistan teidät aviopuolisoiksi. Thank you.
drive through the night to lay underneath the stars. Feels like I'm dreaming to be wherever you are. Oh, my walls are falling when I fell for you. From my heart I'm calling, hear me say, I do. Your eyes are like oceans, wave after wave, you are pulling me in. My true love and devotion, I'll spend eternity and only begin to see our love forever. Silmiin, niin mietipä missä sitä oltiin 15 vuotta sitten. Missä me oltiin? Me oltiin ammattikoulussa ja me käytiin sitä koulua ja sinä vähän yritit ja eihän se nyt oikein hirveän hyvin onnistunut. Ja sieltä sitten muutamia vuosia eteenpäin, niin sitten vasta tutustuttiin paremmin. On touhuttu kaikkea ja on ollut vähän mustasukka, niin kun sinne on niin näkynyt täällä muutama vuosi sitten. Ja, mutta missä sinä oot nyt? Mitä sinä teet? Sä oot tehnyt hienon työn, kauniin vaimon, oot just mennyt naimisiin. Minä oon ihan perkeleen iloinen sinun puolesta ja minä toivon sulle pelkkää kaikkea hyvää.